moro jälleen. No joo, nyt on seuraava jakson aika. Ruvetaan filmaamaan sitä. Tultiin tänne hallille. Ulkona on aivan saamarin kylmä. Eli tänään on tammikuun ensimmäinen päivä. Ja on tosi kylmä. Hallissa oli alle 10 astetta. Oli joku aikaa tuo pöllöpuhali ollut päällä jo tuossa. Mitä se olisi ollut, joku 5-6 astetta kun mä tulin jo. Joo, antaa halli vähän aikaa lämmetä ja katsotaan vähän se työkaluja tuohon työkohteeseen. Ja sen jälkeen ruvetaan pikkusen hitsaimaan. No joo, ei mitään. Mukava kun katsotte viime jakson. Toivottavasti tästä tulee samanlainen. Jees. Maalit on hiottu pois ja siinä on tuo putki. Sinne tulee vaikea enää yhdellä käällä sovittaa. Ihan pikkusen sanon vielä enemmän tulla tänne päin, mutta tuo sakelevat. Ei muuta kuin räitään kiinni. Putki numero 1 paikoilla on ainakin kiinni. Tuo oli vähän haastava. Sai pilli mahtumaan sinne, mutta hyvin sai reittyä saumat kumminkin. No joo, ei muuta kuin seuraava puoli. Sinne. Siellä olisi nyt toinenkin putki kiinni. En tiedä, pitäisikö seuraavaksi aikaa tannut oviputket. Sehän vähän vaikeuttaa tuota kulkemista, mutta saan nekin tehtyä tossa. Eiköhän tää tästä. Hienot on viritykset, että pääsee joka paikkaan vetää saumaa. Ja hyvin tuolla on tilaa vetää. Ei muuta kuin seuraavaa putki. No niin, odotettu paketti saapuu. Katsotaan saako yhdellä käydä auki. Noin. Siin. Katsotaan mitä täällä on. Korvat, mitkä puuttu. Mitä mä en löytänyt. Panhardille. Ja vahvikelevyt yläpää. No niin. Saitettua nämä sinne, niin menee ohuet kuhat piiloon. Tässä vai joku stanssi löytää, tai sitten pitäisi rälläköitä tuo runkonumero näkyy sitten. Tuosta piitti pois tai sitten stanssota tähän. Teitä ei olla semmosia sen kokoisia oikeita kirjaita. Mulla on joku stanssi, mutta on liian pienen. Niin. No joo. Eikä oo muuta kuin ruveta hommiin. Siisti. No niin, taas on monta päivää mennyt. Sähkö oli niin kallista, että ei ole viittinyt lämmittää ja täällä on ollut vain 2 astetta lämmintä. Että tätä pikkuhiljaa. Siellä jo yli 10 astetta, niin pystyy ruveta taas tekemään jotain. Tykkinyt vähän huutaa tossa noin, kun se on aika kauan ollut päällä, kun ei tämmönen mökki ihan hetkessä lämpene, niin päästään jatkaa tota turvakaari-juttua. Putki on jo valmiiksi leikattu tuossa. Ei muuta kuin vähän sovittelemaan ja vetää vähän kemppiliimaa kiinni. No niin. Katsotaan minkä näköistä tulee. Vähän ahas paikka kyllä kieltämättä. No. Koitetaan. No nyt olisi laikka laulanut ja ritsipilli soinut vai miten se nyt menee. No joo. Semmonen ristikko tuli tehtyä. Vähän tarkemmin tutkailee, niin tuohon tulee pikkusen oveen ottaa kiinni, mutta ainakin on tilaa tässä laittaa penkki. Ei ainakaan siitä kiinni. Se tuli etupäästä, kun mä veän sen vielä. Painan sen tänne. Ihan niin. Noin niin. Ei jää kyllä yhtään ylimääräistä tilaa. Ja pääsee autoon sisällekin. Vieläkö?
taisi vuoden patterin tuohon, kun loppu patteri tästä näin. Ei toimi, niin ei tähän oikein nähdä mitään. No. Eiköhän se siitä. Ei vitsi kahtoakaan oikein koko viikon vetänyt. Hitsannut niin muualla, niin Ei viitis oikein kahtoa, että olisi pitulla silmä kipiin. No joo, nyt tuo ahtaampi puoli, eli tuo toinen puoli. Eiköhän se siitä. Tulee jäykkä. Vielä saa kaikki vahvistuksella nämä, niin pysyy korin nipuussa, vaikka käy morjestaan herra Koivua. No niin, kemppailu tos kemppailu tältä iltaa. Katsotaan. Tuommoiselta se näyttää näin kaukaa. Ihan hyvä tuli. Rupee vähän jäykistää tuota koppaa ja semmoista. Ruvetaan miettiä, että laitanko tuo putket tonne eteen vielä iskaritorneen. Jäykistäisi vielä paljon. Siinä on hyvä linja tuo, missä tuota tuo oviputke, niin suoraan sinne iskaritorneen yläpää. Ja sitten jos laittaisi vielä tonne taakse sinne taakse, tota niin. Yksi putki tuonne niin pyörän koteloon, niin se jäykissä. Sitten vielä pitää tuo poikkituki tuosta pääkahrien väliltä. Joo. Onhan se ihan kivaa kemppailla näin pitkästä aikaa. Niin. Olisi vähän tilaa enemmän, tuossa vähän ahasta vääntää. Mutta kaikki sammut ainakin ympäri asti ja pysyy, niin voi turvallisin mielin vetää lepikko. No joo. Tuohon pitäisi vielä sitten ne penkkirauat ja nyt mahtuu ainakin penkit hyvin ja vähän mietitin, laitanko mä tätä tästä, niin tulee muuten niin pieni tää väli tässä näin, niin vaikea tulla pois. Mutta eiköhän tämä tästä muuttuu kummasti ulkonäkö, kun saa nuo vanhat paskat jutut pois, niin saa ne laitettua uutta peltiä, niin tulee vähän siistimän näköinen. Ja sitten tuli nämä pellit tähän iskari yläpäähän. Kumpi puoli nyt tää onkaan. Yksi väärä puoli, niin tai oikein. Niin nuo vahvistuspalikat nakkaan sinne, mutta tuossa on tuo runkonumero. Niin saa näyttäisikö leikata tuosta piitti pois, runkonumero näkyy. Mä kyllä ostin tuohon toiseen autoon stanssi. Tuo näkyy niin saamari huonosti. Niin tuohon mä meinaan laittaa uuden runkonumero, tuossa tulee sanomista ja siinä on turbo eessä. Heitti turbon paikalle ja tuosta lähtee justiin tiekkö tämä coolerille letkus vetää täältä näin. Niin se niin näkyy niin huonosti, niin joka kerta tulisi jossain kisossa sanomista, että missä se runkonumero on. Niin. Tuo voisi samalla sitten painaa vaikka tähänkin, kun hitsaa tuohon. Niin. Saa nyt nähdä. Että tuleeko sitä siitä sanomista, kun uuteen peltiin laittanut runkonumeron, mutta no, varrelläkö jää tuohon aukko, niin näkyy vanna. Päädy kahta. Olisiko tämä ilta tässä? Kyllä, se on vaikka olemaan. Saat vielä pari tuntia tässä. Joo, hengaa. Tässä saa vähän siivota vielä jälkeen ja katsoa, ettei halli palaa. Joo. On vähän kiire tehdä näitä autoja, kun tosiaan meillä on nyt uusi soppari ja tosiaan ikävä kyllä vuokra nousi jonkun verran ja tulehan tänne nyt lämmitys ja muu, mutta silti ei tänne enää harrastehalli ole oikein, kun sen verran kipuus tuo hinta ylöspäin, että katsotaan tässä, pistetään etsintään uusi paikka, jos olisi siisti latte ja kunnon valaistus, niin olisi kiva värkätä, ei tarvitse tosiaan olla ihan näin iso. No joo. Otetaan pikku kauneusuneet ja katsotaan, jos aamulla jatketaan. No niin, pistettiin pikku hepi tuohon kulumi. Ei ole rako. Sama toiselle puolelle. Ei ole sielläkään rako. Joo. Noin se istuu siinä. Pistettiin saman verran molemmin puolin. Tuo olisi saanut tuonne hahaloon kyllä painettua, mutta sitten nuo alalaatat olisi ollut vähän haasteellisemmat. Jos nyt kääntää noita putken kärkiä pikkusen, niin sitten se olisi vielä istunut paremmin. No joo, näillä mennä. Siinä on tuo väliputkikin.
senkin pokkasi vähän sen tonne, menee tuonne koelavaallolle. Seuraakseen. Siinä olisi väliputken asennusta. Ainakin on kiinni koelauvassa. Pitäisi olla tilaa jaloille ja muille. Vähän lisää turvallisuutta. No joo. Ei mitään, mutta pistetään mikki laulua ja vetää kunnon räkäsaumat. Kohta päästään saumojen maailmaan taas. Saadaan nuo ylätuet. Mä olisin mennä koko matkan vetää sitä ritiläpeltiä. Mitä tuossa katolla, mutta tuo on niin leveetä. Niin se olisi ollut vähän semmoista taittamista, tai sitten jos pitänyt ohentaa niin paljon, niin sitä, se on melkein vaan reikien kohdassanut hitsat. No joo, tehtiin semmoiset pienemmät pellit. Kohta näkee, kun se on hitsattu. No nyt tuossa nuo vahavikejutut olisi vetty tuohon noin. Tuonne ylös ja sinne. Se siellä on hitsattu ja siellä. Tsekataanpa täältä takaa. Tuolta se näyttää nyt sisältä. Ei ole ylimääräisiä väliyksiä eikä muuta. Vähän tiukka tuolla kulmassa, että saa tuo oven tiivistä, kun menee ihan reunoja pitkin, mutta muuten ihan ok. Vielä tuo takakaaren, kun saa pärkättyä ihan reunoihin asti. Sitten olen tyytyväinen. Semmosta. Tämä lamppuhan on maailman paras sitten kahtoa, joka tutkii joku auto pohjassa reikkiä, niin näkyyhän siellä. Tää vielä nuo helmapellit on mennyt niin ohueksi, niin vaihtaa. Ties kuinka paljon tälläkin on ajettu. Ainakin mitä videoita kahtoo tai kuvia, niin tosi paljon. Semmosta tota, nekö vaihtaa vielä ja sitten tilikkii nuo pohjat ja laittaa nämä penkirauat ja sitten nämä palkit, mikä pitää olla, näitä on poistettu, niin sitten tää rupeaa olemaan ihan näppärässä iskussa. Taas olisi kello paljon, eli kello on jo 1 yöllä. Töitten jälkeen tulin tänne vähän sen vetään saumaa, niin no niin, taas saat jää vahtimaan. Joo, kyllä. Jonkun aikaa tässä on ollut. Muutamat savut ja muutamat kahvit, niin joo, saavet. Joo, sitten voi lähteä kotiin. Joo. Riippuu pääseekö livahtamaan töistä, jatketaanko huomenna taas. Mutta varmaan pitäisi nuo pyöränkaaret tulla. Ehkä huomenna tai ainakin tällä viikolla. Niin päästään jatkaa noita ja tulee uudet, ihan tuota, uutta peltiä. Niin näyttää kivalta. Sitten saa vielä zoomalla nuo säettävät tötterät tuonne taakse, niin sitä rupeaa näyttää, ole ihan kilpauton näköinen. Oi että, kun tänne on vaihdettu uutta kuppia, eli iskari tullut tietä joskus läpi, niin saatu alapuoltakin hitsata nuo. Nuo, että kestää hyppiä, ja tuossa on muuten kuin ohut pelti vaan. Ja muutenkin vetty niin ohueksi kaikki tuolta. Saa kemppaa lähteä. Sama täältä. Ihania ruostekohtia. No, siitä tulee hyvä. Laitetaan vähän se paksumpaa rautaa. Eiköhän siitä ihan ok tuo. Tänään olisi sitten pikkusen noiden linkkejä tekoa. Eli tuli vähän se leikattua pohjaa, kun siellä oli kaikkia vahvistuksia ja muuta. Ja nyt pitäisi tinata kiinni ja varmaan leikkaa nää pois ja laitan tuosta kohtaa suoraksen sille pokkaan nätisti. Molemmin puoli, niin saa toiselle puolelle vetää sitä pakoputkea sitten siitä. Ei muuta kuin jatketaan räkimistä. Nyt olisi tötterät silleen mallattu hollille ja osittain kempattu. Vielä pitää miettiä, mitä ton puolenkaan tekeekö. Kauheat urat. Sama toinen puoli. Toinen puoli on kiinni hitsattu. Tuli osittain. Sen saa vielä ihan nätisti silleen. Mutta sitten tuota, tämä tuohon tulee vielä
semmonen niinku P-duissa on semmonen pokkaus, semmonen kynnyslista. Tuo kaari on vähän eessä tuossa, mutta eikä sitä hyvää tuu. Nyt onkin kotelot korkealla ja pitäis toimia. Seuraavaksi saa, kun saa hitsattua nämä, niin sovittaa sitten akselia, tehdä nuo korvat ja nämä. Niin tääkin olisi pikkuhiljaa sitten rullaava peli. Ennen kuin me ruvetaan, mä otan sen rullaavaksi ja sitten poistetaan nämä seuraavaksi. On tässä vaan paljon työtä, tämmöistä pikku näppertämistä ja sitten kohtaa näitä ruostehommia, niin sitten tulee vielä palkki pitää korjata. Niin on se vähän enemmän mitä ajattelin. Mutta kyllä tämä tästä vielä iloksi muuttuu, kun saa vääntää avaimesta ja pistää polkimen pohoja ja kahtoo, kun se lumikaari lentää tai sanotaan, että sliksipalla. Joo. Tänä iltana ei saatu oikein paljon aikaiseksi. Kello on taas yli 1 yöllä. Pakko lähteä pikkusen elpymään, kun on kello 6 herätys aamulla, niin se montaa tuntia kerkeä elpyä. Pakko lähteä sitten hommailemaan puuttuvia osia. Tänään haettiin tuohon takana olevan autoon jarrut, vein ne koneistamolle. Saadaan sitäkin pikkusen eteenpäin. Mutta tähän autoon tämä moottori hakee pultteja ja muttereita ja sitten kaikkea muuta pientä tilpehööriä, mitä me kohta tarvitaan. Niin jos viikonloppuna oikein innostuu värkkäämään, niin saa sitten värkätä eikä tarvitse vaan juosta asioilla. No joo, ei mitään. Käydään pikkusen unten mailla ja jatketaan. Lähdetään hakemaan nämä puuttuvat pultit tähän moottoriin. Eli pitää olla tommosia kuusiokolokannalla olevia pultteja. Ja sitten tuo öljypohjaa ja termarikoteloa ja sitten lämpöanturiin. Saadaan tääkin vihdoin nippuun, ettei kerää pölyä eikä me kriittisiin paikkoihin pölyä. No niin, ei muuta kuin menoks kylille. Ei se ruostekaan halua tarttua vuortiin, vaikka tää on jo kuinka kauan ollut täällä pihalla. On ollut plussakeliä ja pakkasta ja kaikkea. Toiselle puolelle pikkusen, mutta toiselle puolelle ei. Nehän melkein ruosteettomia autoja nää vuortit. No joo, nyt hakee niitä pultteja. Pultit haettu ja hallille saattu. Ei kyllä nyt ei kasata mitään moottoria. Pistetään hitsipilli laulaa ja katsotaan mitä sai aikaiseksi. Tykki vähän huutaa taustalla näin. Mä kuuluukohan tää mihinkään, niin tossa on vähän reikiä tuossa paloseinässä vielä ja tuossa iskaritornin kohdalla, niin sitten mä haluan nuo normaali konepelli sarana tähän autoon, niin korjataanpas nyt niitä ja laitetaan tuo sarana nuo kiinnikkeet tuohon paikalle ja saatais konepelti toimimaan. Joo, mä oikein tykkään tommosia tappipelleistä. Sitten on kaikki jo lommoilla tai sitten pistetään jotain vasta nojaamaan, niin kaikki sitten tuuli paiskoo tai jotain muuta. Niin parempi kun on kiinteästi autossa, niin pysyy eheänä. Eri asia on sitten nuo lasikuituhomma, kun voi heittää tuohon katoon. No joo, ruvetaan rälläköimään, sovittelee palaa. Noin vain tuli reikä vettyä siihen. Pikkusen ero on noissa tulipellissä, että en tiedä mistä nää sinisen on, että ei ole samat ihan nuo pokkaukset. Pokkaukset tuossa ylhäällä, että sen takia ei ihan istu niin kuin haluaisi. Mutta eikö se ihan hyvä tuu. Löytyy vaan nuo saranat, millä testataan. Jeps. No nyt olisi räitty nuo konepellin kiinnikkeet. Vielä pikkusen joutuu muutaman kohtaan laittaa alapuolta paikkaa, mutta siinä ne nyt ois. Pikkusen joutuu vasaroimaan, kun ei nuo ihan niin hyvin istunut, mutta ehkä ne toimii. Tää vielä hiossa saumat jossain vaiheessa. Täällä on pari reikää tuossa vielä kempata, niin olisiko se tämä ilta siinä sitten. Tuli nuo reijäkin tilikittyä. Siinä ja siinä. Vielä olisi tuolla pikkusen hommia.
tässä nuo ne laittaa ja sitten seuraavaksi testata tuo, sopiiko tuo kuuleri tonne ja jäähytin koko paketti sinne, kun se tulee aika ahasta ja sitä pitäisi vielä öljylauhutin mahtua, niin saa sitten keulan valmiiksi. Tuntuu, siellä on saranat paikoillaan, konepeltiä pitäisi sovittaa tuossa. Ei nyt jaksa enää, kello on jo kohta 2 yöllä. Niin, se on nukkumaanmenoaika. Semmosta taas. Illat on niin lyhyit. Ei tässä kun töitten jälkeen tulee, niin muutama tunti kerkeä käy vähän näppäämässä, niin saa aina projektia pikkusen eteenpäin. Joo. Kyllä mä voin sanoa, että kyllä se olisi helpompi tehdä uudesta kopaasta, että ruveta parsiin vanhaa. Olisi säästynyt paljon vaivaa. Semmonen juttu. Mutta, tätä vielä tästä iloksi muuttuu. Joo. Semmonen se on tällä kertaa. Olisikohan tämä jakso nyt sitten niin kuin tässä. Ja sitten voin sanoa, että paljastaa vähän se, että jakso numero 3 liittyviä osia. Kiinnikkeitä akseliin ja tämmöistä. Varmaan olisi tämän keulan jälkeen taka-akselin vuoro. Tässä nyt keulassa on vielä vähän siistimistä ja semmoista näin. Mutta saadaan tuon akseli alle ja autohan sitten rullaava, kun saa tuon keula. Näin. Ja pitäisi tehdä tämä keula nyt vaan maalauskuntoon, niin päästään tuon perään kimppuun. Ei mitään. Ottakaa kanava seurantaa. Ja käykää Fase-sivulla ja meistä löytyy TikTokista. Niin, ei muuta kuin jakso numero 3 odottelemaan. Moro!